Aloitetaan Roadsterin taka-apurungon kasaus jousista. Tässä pitäisi olla sellaiset kumilätkät tässä jousen alla. Mulla niitä ei ole, niin mä laitan tuommoista kumiletkua. Mä vähän voitelen, niin toi jousi menee tuosta letkusta helpommin läpi. Tuossa taka-akselissa on aika isot urat tuossa jousen kohdalla, että siinä on ollut metallia vasten varmaan vuosikausia. Mutta nyt on tämmöiset letkut sit suojaamassa noita jousia. Eiköhän ne aja asiansa. No jousen muuten pitää sitten olla tossa asennossa, niin ne ei sit kolistele tai mitään tommosta tuolla auton alla. Siinä on jouse ylätukikumi ja pohjanlyöntikumi. Seuraavaksi rasvataan toi polyuretaanihelan holkki. Niin se sitten pääsee tuolla kolossaan liikkumaan vapaasti ja äänettömästi. Liikuttelen taas sisään ulos monet kerrat ja rasvailin kyllä kunnolla. En nyt tähän videoon sen enempää sitä nauhoitellut. Ei ole kovin mielenkiintoista nähtävää. Mutta toi holkki on kyllä läpikotasi voideltu. Seuraavaksi tuleekin sitten itse pääesiintyjä, eli Roadsterin taka-apurunko. Se on vaan 2 jousen ja 1 helan varassa. Periaatteessa tuolla on sitten ne tukitangot, mutta vielä tuolla takana, mutta mä laitan ne kiinni vasta ihan viimeisenä. Täällä videolla ei näy, mutta mä rasvasin ne metallilevytkin kanssa, mitkä tulee tonne puslan yhteyteen. Niin ne toivottavasti ei kanssa sit narise siellä, kun takajousitus elää. Toi hela kiristetään lopulliseen momenttiin sit, kun se on auton alla, eli 120 newtonia. Koiran luu. Näiden kiristysmomenteista en ole ihan 100 varma. Käsittääkseni on ylempi 30 newtonia ja alempi 46 newtonia, jos joku ne haluaa kiristää momenttiin. Ja noi kallistuksen vakaajan korihelat on käsittääkseni 20 newtonia. Mutta mä kiristän nämä kans vasta sitten, kun nämä on auton alla.
Tämä paljas moottori ilman mitään apulaitteita tai mitään, niin on perstuntumalta arvioitu varmaan joku 30 kiloa. Naks. Toi pultti ja kiristysmomenttia, kun en mä saanut sitä hyysyä menemään suoraan siihen ja muutenkin ottaa päähän nämä e-torksit, niin annoin olla. Tässä on kytkin ja vauhtipyörä samassa paketissa, eli se menee ihan vaan 3 pultilla tohon kiinni. Mä tein kytkimen asennuksesta oman erillisen videon, missä mä käyn noita asennusvaiheita tarkemmin läpi. Mutta kannattaa katsoa tää video aikaksi loppuun, koska mä kerron tässä sit lopussa, mitä mä opein sen jälkeen, kun mä olin tämän kytkimen jo asentanut. Tän olisi voinut kiristää momenttia 10 kertaa helpommin kuin mitä mä tein. Toki se, mitä mä tein, on myös oikea tapa tehdä, mutta täällä on helpompikin tapa. Tätä kytkintä ei periaatteessa tarvitse keskittää eikä mitään. Sen kun laittaa vaan noin 3 pulttia kiinni, niin se on periaatteessa valmis. Seuraavaksi laitetaan vaihdelaatikko kiinni. Laatikon kiinnittämiseen on 3 eri mittaista pulttia. Mä näytän ne tässä, että mikä pultti menee mihinkin.
Elikkäs ne 2 pisintä pulttia, ne tulee tähän, ne pitää starttia kiinni. Ja 2 lyhintä pulttia tulee tänne vetoakselin viereen. Ja loput on sitten noihin muihin reikiin. Vaihdelaatikon kiinnityspultit on kaikki 23 newtonia ja ne kuuluu kiristää ristiin vähän niin kuin pyörän pultit. No niin, nyt on rosterissa vaihteet. Tässä ei oikein painoa päällä, niin joutuu itse vähän hyppimään tässä, että saa nuo iskarit paikoilleen. Mutta sitten kun tämä on auton alla, tämä apurunko, niin sen jälkeen nuo iskarit olisi periaatteessa helpompi laittaa paikoille. Mä laitan nyt tässä vaiheessa. Iskarin ylä- ja alapultti on 65 newtonia. Mä kiristän nääkin vasta siitä, kun on painoa päällä. Nyt olisi sitten roadsterin taka-apurunko kasattu. Mutta tosiaan, mitä mä opein sen jälkeen, kun mä olin tämän kaiken kasannut, niin mulla oli tässä aina toi startin kotelo kiinni, niin mä otin sen irti ja huomasin, että Mersu-insinöörit on tehnyt kolon tähän vauhtipyörän pultteja varten. Tänne olisi saanut kiristettyä yläkautta ja ilman mitään tyhmiä erikoishylsyjä. Vitsi, kun ei tullut mielenkään katsoa tuota starttia, kun vasta sen jälkeen, kun oli kauhealla vaivalla saanut kiristettyä tuon vauhtipyörän. No mut ehkä joku muu hyötyy tästä tiedosta.